Meillä on tässä Tomppa, vajaa vuoden ikäinen nuori sekarotunen uroskoira, joka on meillä etsimässä kotia. Aktiivinen ja iloinen nuori mies. On vielä vähän malttamaton, eli voi vetää hihnassa ja hyppiä, mutta on sisäsiisti ja ei silleen tuhoile paikkoja ja kauhean kiltti ja ystävällinen kaikille. Entinen omistaja ei ole häntä lainkaan kaipaillut. Meillä on tällä hetkellä yhteensä 5 löytökoiraa. Kaikki ovat yhtä lukuun ottamatta sekarotusia. Ikähaitari on ihan nuoresta vanhukseen. Meillä on nämä sitten uutta kotia etsivät meidän nettisivuilla. Sitä kautta ihmiset saa tietoa ja mitä pienempi ja helpompi koira, sitä nopeammin uusi koti löytyy. Ja sitten mitä isompi ja haastavampi, niin sitä pidempään kestää löytää sitten juuri se oikea koti. Yleensä muutaman viikon. Nämä, jotka meille jää hylättynä, on yleensä nuoria, isohkoja koiria, joiden kanssa edellinen omistaja ei sitten ole jaksanut ja pärjännyt. Millaisia tapauksia siellä yleensä on sitten taustalla? No ei mitään dramaattista, että sitä, että koira voi haukkua, tuhota yksin ollessaan, eikä ole sitten jaksettu tehdä töitä sen koulutuksen eteen. Mutta harvoin mitään oikeaa vikaa on koirassa.